sisä eikä ulos, kun sokuninen laittaa 10 plussa lopputulos. Ei mulla on vika kuulos, hei chiika vaidin kontti. Siel tusina suppareita, passon tahti pohti. Meillä on räppi, raideri ja kromatut vanteet. Passut paukkuu niin luja, et meina lasiin halteen. Peräs oikeuskante, pari musta maijaa. Sun täytyy olla tymä, jos et tätä juttus laijaa. Kuumin Suomi hoppi, sakeinun naisten lante. Takapenkil joka nainen riisuu kaikki vaatteet. 20-tuumaset alumiinivanteet. Sä amispojat kateudesta halkaisemaan ranteet. Kruisan alas tulliportti ilma ajokortti. MJK ja hoitaa monta eskortti. Lähen kilpa sille jos joku koittaa haastaa. Kun jammu antaa hana silloin renkat irto maasta. Luu roikku pihalla leidit onko sulla vaha. Takavitullinen siipi, taskut täynnä rahaa. 3 tuuman rööri syöksemässä tulta. Takan kateellisten köörissä silmillensä multa. En välitä vittuukaan mitä ne mut duunaa. Kun stoppa valoihin jengi meitsin pelti puuna. Katalogis zooma uutta madallussarjaa. Voisin nokitaa tätä vitun peltilehmä karjaa.